Moi! Moi moi! Moi! Muumimukit ovat ihastuttaneet ja villinneet niin täällä Suomessa kuin ulkomaillakin aina 90-luvulta saakka, kun Arabia alkoi niitä valmistaa. Nyt tapaamme herran, joka muuttaa muumimukit rahaksi. Toimitusjohtaja Rasmus Rantanen, nyt kun ihmisillä on tiukempaa rahasta, niin miten mukibisnes vetää? No kiitos, vetää itse asiassa oikein hyvin tilanne huomioon ottaen, että viime vuonna huomattiin tietysti toi ikävä Ukrainan tilanne, mikä siellä alkoi, niin ehkä hieman hillitsi sitä kovinta buumia, mikä siinä sit edeltävänä aikana oli, mutta nykyään meillä menee koko ajan enemmän ja enemmän ulkomaille kuppia kaupaksi, eli sieltä tulee aika hyvää vetoa sitten vähän kompensoimaan tätä ehkä Suomessa pikkasen hiipunutta kysyntää. Ja minne päin ulkomaille erityisesti mukea menee kaupaksi? No, meiltä usein kysytään, että Japanissa varmaan menee kuumille kiville ja kyllähän sieltäkin meiltä asiakkaat löytyy, mutta kyllä se todellisuus on ehkä sitten kuitenkin hieman niin sanotusti tylsempi, että ihan tähän lähimaihin niin kuin Ruotsiin ja Norjaan ja Tanskaan ja Saksaan menee sitten Suomen jälkeen eniten. Entäpä sitten? Miltä tilanne talouskurimuksen keskellä näyttää sen puolesta, että kuinka paljon mukeja tulee teille myytäväksi, eli näitä hintakyselyjä, että paljonko tästä minun kokoelmasta saisikaan? No kyllä niitä kyselyjä tietysti tulee aika paljon, ei ole kyllä mitään merkittävää määrän kasvua vielä näkynyt ja kyllä ihmiset on kuitenkin aika hintatietoisia, ettei nyt ihan mihin hintaan tahansa olla valmiita omista rakkaista mukeista luopumaan, että kyllä mä luulen, että vielä toistaiseksi ei ole ainakaan olla siinä pisteessä, että ihmiset joutuisi niin kuin pakon edessä muumimukeistaan luopumaan. Mille mukeille on tällä hetkellä kovin kysyntä? No kyllä ne taitaa olla niitä vähän niin kuin kestosuosikkeja, että siellä on kaikki kausimukit, talvimukit, kesäsesonkimukit ja sitten muut kestosuosikit, kuten 90-luvun mukit, mitä näkyy sitten tuossa ylärivillä pääsääntöisesti, niin ne on semmoisia, mitkä on vuodesta toiseen niitä halutuimpia. Sitten on tiettyjä erikoismukeja, mitä on vaan valmistettu esimerkiksi yhden vuoden ajan, että on Millennium mukia, joka näkyy tuolla, joka tuli tuohon vuosituhannen vaihteeseen, niin ne on semmoisia niin kuin kestosuosikkeja, mitkä vuodesta toiseen kyllä kiinnostaa. Onko sitten sellaisia mukiyksilöitä, jotka jäävät hyllyyn ja teidän varastoon vähän pidemmäksi aikaa pyörimään ja odottamaan ostajaa? No tietysti meillä on vähän tämä palvelumalli, mitä asiakkaille tarjotaan, niin on sen tyyppinen, että koitetaan saada ihmisille niin kuin helppo tapa luopua kaikista muumituotteistaan kerralla, jos sit siihen päätökseen on itse päätynyt, niin siinä väkisinkin sit tulee tietysti usein mukana näitä mukeja, mitkä on vieläkin ihan tuolla markettien hyllyillä saatavilla, niin ne on ehkä semmoisia, että niitä on tietysti vähän haastavaa lähteä kauppaamaan, kun ne on edelleen tuotannossa, mutta kyllä niillekin sit ostaja aina löytyy, et erityisesti sieltä ulkomailta, missä ei ehkä ihan samalla tavalla ole sitten paikallisissa supermarketeissa niitä mukeja saatavilla, niin heille ne meille perusmukit on myöskin eksoottisia. Mikä on sitten se kaikista kallein aarre ihan raha-arvollisesti? No joo, kyllä se nyt taitaa tällä hetkellä olla tämä Fazer-muumimuki, joka tosiaan vuonna 2004 oli tuossa joulun edeltävällä ajalla myynnissä tuolla Helsingissä Fazerin kahvilassa ja niitä on tehty 400 kappaleen numeroitu erä ja meilläkin nyt tässä omassa kokoelmassa on tällä hetkellä toi numero 345, että nämähän on kaikki pohjasta numeroitu, että siellä on löytyy jokaiset erikseen ja ollaan kuultu tämmöistä huhua, että näistäkin ne ensimmäiset numerot, niin ei välttämättä sit ikinä päätynyt julkiseen myyntiin, että se tekee ehkä sit vielä entistä harvinaisemman, että niitä ei todennäköisesti ihan 400kaan ole ikinä ollut niin kuin kaikkien saatavilla.
Onko jotain muuta tällaista rahasampoa olemassa? No kyllä tämän Fazer-mukin jälkeen sit toistiksi arvokkain tällä hetkellä taitaa olla tämä Muumipeikko Unelmoi-muki. Toinen tämmöinen, minkä Arabia on kertonut tarkan valmistusmäärän, että normaalistihan niitä ei oikein julkisuuden tuoda, että on tällä hetkellä ainoastaan kaksi mukia, missä se on kerrottu. Toinen oli tuo Fazer, niitä on 400 kappaletta tehty ja Unelmoi mukia tuli sitten vuonna 2005, niin 2005 kappaletta heidän Muumimukinäyttelyn yhteydessä myytiin aikanaan Arabian rannassa. Ja sen hinta on tänä päivänä siinä 3 000–3 500 euron paikkeilla. Nyt kurkistetaan vähän kristallipalloon, tai pistän siis sinut, Rasmus, kurkistamaan sinne. Mistä mukista veikkaa tulevaisuuden rahasampoa? Eli joku semmoinen, mikä ei vielä ole arvossa arvaamattomassa, mutta ehkä vaikka 10 vuoden päästä? No joo, toi on hyvä kysymys. Että tässähän on viime vuosina aina silloin tällöin sattunut semmoinen, että on joku tietty kesä- tai talvisesonkin muki, mitä onkin sit syystä tai toisesta tehty hieman pienempi määrä kuin muita mukeja siinä ympärillä, kuten toi juhannusmuki vuonna 2016, joka sitten yhtäkkiä loppukin kaupoista ja nousi aika äkkiä noin kolminkertaiseksi jälleenmyyntihinta sitten ihan niin kuin vuoden sisällä jo. Että tämmöisiä tietysti voi jatkossakin yrittää niin sanotusti vähän haistella, että jos huomaa, että joku tietty kausimuki loppuu omasta lähikaupasta hyvinkin äkkiä, niin se kannattaa ehkä käydä jostain sit haalimassa itselleen. Ja nyt on tietysti Arabialta tulossa sitten tämän vuoden Muuminpäivän muki Merituuli, josta on sitten olemassa tämmöinen vielä harvinaisempi platinaversio, jota ei saa kuin vaan osallistumalla arvontaa, ja jos sitten sattuu sen voittamaan, niin saa osto-oikeuden tähän mukiin, ja niitä on tehty vain 5000 kappaletta, ja ne on myöskin kaikki numeroitu, niin kuin tämä Fazer-muki, niin se nyt on ehkä semmoinen kaikkein selkein homma, että siitä nyt aivan varmasti tulee kyllä arvokkaampi kuin mitä se tällä hetkellä maksaa, eli suosittelen kyllä osallistumaan arvontaan. Meinaatteko itse osallistua? No arvontaa ilmoittautuminen alkoi itse asiassa tänä aamuna ja kyllä me täällä tultiin sitten jo aikaisin aamulla paikalle ja laitettiin yksi arpa vetämään, että saas nyt nähdä kuin käy. Odotukset ei ole kovin korkealla, mutta toivotaan parasta. Mikä on sun oma suhde muumeihin? No kyllä mä muistan mun lapsuudesta, että muumei tuli kyllä kulutettua aika kovaan tahtiin niin kuin tätä mun ikäluokalle tuttua animaatiota, eli se, joka silloin 90-luvun lähti liikkeelle. Ja mä muistan sen, että mulla oli myöskin Muumipeikko ja Pyrstötähti -elokuva, jota mä oon kuullut myöhemmin vanhemmilta, että mä oon saattanut katsoa sen saman päivän aikaan joku 7 kertaa, että jos mä oon ollut kipenä eikä ole päässyt kouluun, niin mä oon katsonut sen sitten yhä uudelleen ja uudelleen. Et ehkä se animaatio on ollut se isoin juttu niin kuin lapsuudessa, ja tietysti tämäkin on nyt sitten jo ollut aika pitkään, melkein 10 vuotta tässä näin. Mistä tämä liikeidea lähti liikkeelle? Miten sinusta tuli Muumimukit rahaksi no joo, yrityksen toimari? Se alkoi vähän niin kuin vahingos jopa, että se oli... Elettiin vuotta 2014, että oltiin kollegani Joonaksen kanssa yhdessä opiskelemassa samassa paikkaa tuolla Turun ammattikorkeakoulussa. Ja tietysti opiskelijana ei ole ikinä liikaa rahaa käytettävänä. Ja mä muistan silloin, että kun olin just muuttanut omilleni, että jostain pitäisi vähän ylimääräistä taskurahaa ehkä saada. Ja mietin, että mitä sit voi kotolta myydä. Ja siellä oli sitten vanhassa kenkälaatikossa, mä en ole itse oikein mikään kahvi enkä teejuoja, niin ne oli siellä laatikossa sitten pysynyt muuton jälkeen, niin oli nimenomaan näitä vanhempia 90-luvun muumimukeja, niin huomasin sitten, että niillä oli siinä kohtaa jo aika korkea hinta, ja niitä ei montaa kappaletta ollut, mutta niistä tuli ihan sievoinen summa rahaa, ja kerroin tästä sitten Joonakselle siellä koulun penkillä, ja mietittiin, että voisiko tässä niin kuin olla ihan bisnestä, ja siinä kohtaa ei tosiaan markkinoilla ollut oikein mitään keräilijöille suunnattua yhteistä kauppapaikkaa osto- eikä myynnin osalta. Että se oli kaikki jossain torissa ja huutonetissa, missä sitä kauppaa käytiin. Ja silloin jo valitettavasti oli aika paljon tämmöisiä huijausyrityksiä ja muuta, niin siellä ei ollut tämmöistä keskittynyt turvallista paikkaa, missä sit
keräilijöiden oli hyvä käydä kauppaa ja siitä se sitten lähti vähän niin kuin organisesti kasvamaan. Et ensin käytiin ihan laputtamassa ihmisten koteja, printattiin isäni toimistolla vähän lappuja ja käytiin niitä sit ihan kovaa jalkatyötä ja käytiin hakemassa gigantista halvin prepaid-liittymä ja pistettiin puhelinnumero siihen ja sanotaan, että soittakaa, jos muke löytyy, niin tehdään tarjous. Otetaan tähän loppuun vielä sellainen tieto, että mikä on sinun suosikki mukisi? No mun suosikki muki löytyy täältä vasemmasta yläkulmasta, eli se on tämä roosa sarjakuva muki. Ja tää on semmonen, mä ylipäätään tykkään näistä 90-luvun mukeista ehkä kaikkein eniten, että se on aina omaan silmään miellyttänyt tää kuvitus näissä mukeissa, että on ehkä enemmän tuommoista, niin kuin tapahtuu enemmän asioita samassa mukissa, että on tuommoista pienempää kuvaa ja enemmän tapahtumaa, ja mä tykkään noista niin kuin selkeistä väreistä, mitkä on ollut noin vähän tuommoista tietyllä tavalla tuommoista ehkä jopa vähän pientä pastellisävyä tuossa, ja tuosta sarjakuvamukista itse asiassa meillä aikoina oli semmoinen värikokeiluversio, joka oli nimenomaan vielä semmoinen vähän pastellisävyisempi, semmoinen vielä enemmän oikein roosa pastelli, ja mä oon sitä vähän harmissani aina välillä mietin, että me mentiin se myymään, vaikka hyvä hinta siitä saatiin, mutta se on ehkä semmoinen, että jos jonkun muki saisin vielä takaisin hommattuun, niin se olisi varmasti se. Kiitos haastattelusta Muumimukit rahaksi -yrityksen toimitusjohtaja Rasmus Rantanen. Kiitos paljon.